Hyvää päivää, muruseni. Joo, alkaa näköjään kohta satamaankin on tullut tuohon pisaroita tähän lauluteraasille ja... Joo, joo. Näin ikään. Näinikään. Joo, just käyty meidän tuttavan luona. Hän kyseli siivoojaa. Niin minähän sanoin, että minä voin alkaa tekemään sitä hommaa. 2 kertaa kuussa siivoaminen ja... Mä teen niin, että täällä kaverin firman kautta teen laskutuksen. Tehdään, kun mä oon työntekijä siinä, niin... Että näin ikään. Ensi viikolla tulla työvaatteet. Firman logo, tekstillä ja... Sillä mennään. Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää perjantai-jatkoa. Ja mä kuvailen taas videoita. Moikka!